minkälainen tunne kipua? Miksi se kuvaatte mua? Jätkät oli urbaaneilla yksi päivä itse lähtenyt mukaan. Mun rokkiliivi oli Petjalla lainassa. Jätkät järkäs pikku yllätyksen. Paljastosta hyvin päin. Noi polttita. Kello on 2:30 ja me ollaan täällä vieläkin. Mulla on koettu 2 pottia tänään. Mä ollaan kohta möyryä ja sitä ei halua kukaan nähdä. Ja äiti on lähettänyt yhdeltä viestiä, että kohta kotiin. Yes! Sano, että ei pysty. Mä pistän tätä talon vielä hommat kesken. Yes! Yes! Kello on kohta 4:30. Tässä rupeaa olemaan 12 tunnin päivä niin kuin kohta pulkassa. Vähän sotit saatiin, mutta kauan siinä meni. Ei luovutettu. Tultiin tänne reilille. Raksattiin saatanan kauan. Kaivettiin toi koko reili esiin lumesta. Tässä ollaan vedetty aika saatanan kauan. Eikä päästy edes loppuun alkuun, kun toi oli niin liukas. Tein just etuvaihdo, olkapää vähän kipeä. Samuli rymisi tuota seinää päin, mikä on tuossa metrin päässä. Sulla on perse kipeä. Eiköhän me lähdetään vittuun. Tässä olisi tällainen Rusinalta Max-laatikka. Tää on kaikkeista parasta urbaaniruokaa. Se näyttää tolta. Nämä haarukatkin on ihan hyviä. Ja se on vähän tahmeeta. Ihan maistuvaa silti. 5/5. Maista. Maista! Se on ihan vitun hyvää. Syö se! Syö se! Mitä vittua? Kattokaa mitä löytyy. Kunnon retrosauvat, mä haluan noi sauvat. Noi tuo onnee rokkireileihin. Mä haluan noi. Taas tää rockia. Pittu tuu syli 9. Tää ei oo rockia enää kun meidän ihan menee paskaksi. Se on pittu heviä. Tultiin tänne spotille ja huomattiin, että onhan täällä on lumilauta. Rupee olemaan tää urbaanilasku aika suosittua nykyään, mutta päästään ainakin vetää valmista setupia. Kello on kutakuinkin 3. Meillä on siinä semmonen kiviletke. Mä tipuin sieltä suoraan perseeltäni tänne. Tää on ihan vitun mautonta. Mutta me ei luovuteta. Ollaan nyt keskellä yötä täällä Tampere-talolla vetämässä, koska me kuultiin juttu, että päivällä tänne ei kannata tulla, koska täältä tulee vaan häädöt. Eli nyt me tultiin tänne pääsiäisenä. Just sen takia, että täällä ei olisi mitään tapahtumaa, ei tää häiritsisi ketään. Tästä ei kukaan kulkenut. Tätä varmaan 2 tuntia tässä raksattiin. Ehittiin Eeron kanssa ehkä yhteensä 10 kertaa tätä vetää. Kumpikaan ei ehtinyt todellakaan siinä ajassa saamaan sottia. Niin sitten vartija tulee tähän. Meinattiin, että Jaana, nyt varmaan joudutaan lähteä menee. Sitten se tuli juttelee, tossa se nyt ajaa ohi. Tuli juttelee tässä mukavia. Puhuttiin joku 5 minuuttia siinä varmaan sen kanssa ja ajateltiin, että no, eiköhän tää ole tässä. Nyt se huomasi, että me ollaan otettu sähköt tuolta tolpasta, lämmitystolpasta, ja tossa se jotain valittelee, mutta
Luultiin, että tää on ihan ok, mutta ei se sit vissiin ollutkaan. Sano, että lähtekää kotiin. Nyt vitu. Tää keväällä kuvaaminen aika hankalaa, kun täytyy lumet eka rautalapiolla lapioida. Sitten täytyy kiikuttaa toiselle puolelle Inrania nokkaa. Eiköhän tästä jotain